Olipa kerran kettu. Kettu oli nälkäinen. Hän näki rypäleitä puussa. Rypäleet näyttivät hörkullisilta. Kettu halusi syödä ne. Hän hyppäsi. Hän yritti monta kertaa. Mutta hän ei saanut rypäleitä. Lopuksi kettu sanoi: ne rypäleet ovat varmasti happamia. Ja hän lähti pois. Opetus. On helppoa väheksyä sitä, mitä emme voi saada. Olipa kerran kettu. Kettu oli nälkäinen. Hän näki rypäleitä puussa. Rypäleet näyttivät hörkullisilta. Kettu halusi syödä ne. Hän hyppäsi. Hän yritti monta kertaa. Mutta hän ei saanut rypäleitä. Lopuksi kettu sanoi: ne rypäleet ovat varmasti happamia. Ja hän lähti pois. Opetus. On helppoa väheksyä sitä, mitä emme voi saada. Olipa kerran kettu. Kettu oli nälkäinen. Hän näki rypäleitä puussa. Rypäleet näyttivät hörkullisilta. Kettu halusi syödä ne. Hän hyppäsi. Hän yritti monta kertaa. Mutta hän ei saanut rypäleitä. Lopuksi kettu sanoi: ne rypäleet ovat varmasti happamia. Ja hän lähti pois. Opetus. On helppoa väheksyä sitä, mitä emme voi saada. Olipa kerran kettu. Kettu oli nälkäinen. Hän näki rypäleitä puussa. Rypäleet näyttivät hörkullisilta. Kettu halusi syödä ne. Hän hyppäsi. Hän yritti monta kertaa. Mutta hän ei saanut rypäleitä. Lopuksi kettu sanoi: ne rypäleet ovat varmasti happamia. Ja hän lähti pois. Opetus. On helppoa väheksyä sitä, mitä emme voi saada.